Вот это за расход. Ой. Эти пальки больше там хаоса. Miksi piho lähdettiin yhdistämään? No meidän piha oli aika kauan keskeneräinen, kun tänne on tehty näitä uusia rakennuksia. Ja sen kautta piha-alue pieneni. Ja tää oli pitkään ihan keskeneräinen, kun tehtiin parkkipaikalaajennuksia ja muita. Odotettiin vain rahoja, että koska me saataisiin rahaa, niin että saataisiin tämä piha oikein hyvään kuntoon jälleen kerran. Ja sitten me saatiin sekä nuoret, no onks kuntopihaa helpompi valvoa? Meillä on nykyään kaksi valvojaa. Ennen kuin oli pikkupiha, oli vain yksi valvoja. Mutta nyt kun on kaksi, niin tämä on ihan hyvä kahden voimaiset valvoja. Suomessa on kaikki avustusta, että sitten kaupungilta tukea, että me saatiin vihdoinkin tehtyä meille kunnollinen hyvä kaupi. Sitten keskelle. Kiitos. Miten? Tuolla on areena, jos voi pelaa futista. Onko uusi piha parempi kuin vanha piha? On. Miten? Täällä on paljon parempi. Okei, kiitos. Miten piha on muuttunut? No, on tää muuttunut aika paljon. On tullut kaikki suurin muutos varmaan toi meidän areena. Ja sitten toi koko tasapainoilualue tossa on ihan uutta. Samoin noin, missä on koripallo. Telineet, se on uutta aluetta. Ja sitten tänne on jonkun verran lisäksi näitä muita keinoja. Paljon istutuksia. Parkkipaikka on tehty tänne sivumalle. Se oli ennen tossa, missä on toi koriskenttä. Ja sitten toi kukkula tuolla. Se on tämmönen tekokukkula ja uusi, että siinä voi kanssa talvella vastata.